I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. Pitkä matka oltu reissussa ja hienoa olla taas takas kotona, 14 vuotta oltu NHL:ssä ja mut hienoa olla takas, että tää kausi on ollut mulle tosi erilainen ja et pelihalut on kovat ja hienoa olla takas Oulussa ja Kärpissä. Kyllä Kärpät on mulle rakas seura ja kumminkin viimeiset 20 vuotta on mun kausi aloitellut täällä. Ensin Kärpissä pelasi monta vuotta junioreissa ja sitten 4 vuotta edustuksessa ennen kuin lähdin NHL ja senkin jälkeen niin joka elokuu ja syyskuun alkuun asti on täällä harjoiteltu ja Kärppien liigajoukkojen kanssa saanut harjoitella. Se on ollut mulle iso apu ja varmasti tulee lauantai-illassa tulee tunnelmallinen ilta ja että hieno päästä takaisin Raksilaan pelaamaan Kärppien paidassa. Keisha and Teresa, I'll be better in the mold. Another lie that I carry on. I need to get back to the place I belong. 14 vuoden upea matka on tullut toistaiseksi päätökseen ja 35-vuotias Jussi Jokinen on jälleen Kärppien mies. Jokinen piipahti NHL:n työsulkukaudella Kärppien nutussa, mutta sitä ennen muistot Oulusta ovat kultaisia. No hienoja muistoja, että 4 vuotta ettei pelata liigassa ja 3 viimeistä oltiin finaaleissa, että eka hävittiin Tapparalle ja sitten 2 kertaa voitettiin. Niin, paljon hyviä muistoja, että just oli muutama vuosi sitten, oli 10-vuotisjuhlat meidän mestaruusjoukkueella. Oli hienoa nähdä kaikkia niitä jätkiä, mitä ei tule niin paljon nähtyä muuten ja muistella niitä vuosia ja muistella niitä mestaruuksia. Että paljon hyviä muistoja. 951 ottelua NHL:ssä pelannut Jokinen on unelmoinut saavansa 1000 peliä täyteen maailman kovimmassa kiekkoliigassa. Ennen kauden alkua todennäköisyydet Kärppien paidassa pelaamiselle olivat lähestulkoon olemattomat. Elokuussa lähin täältä, niin kyllä se oli, taisin jossain sanoa, että se on 1% todennäköistä, että mä tuun tänne, niin et siltä se siinä vaiheessa tuntui, mutta et sanotaan, että sen mun Sveitsin keikan jälkeen niin tuli semmoinen tosi vahva tunne, että nyt on aika palata kotiin, että jos ei NHL tuu mitään, niin sen pätkän jälkeen soitin Virkkusen Tommille, että kyllä mä haluan tulla takaisin Ouluun, jos vaan saadaan kaikki asiat järjestettyä ja mä en NHL pääse sopimukseen. Vaikka vuodet ovat vierineet, niin siitä huolimatta Kärppien pukukopista löytyy tuttuja naamoja. Spede ja Lassen kanssa pelattiin pitkä taival yhdessä siinä monta vuotta ennen kuin itsekin lähdin. Ja totta kai jätkiä on tuossa aina nähnyt sitten aina kun on ollut täällä reenailemassa syksyt, että varmaan Spede ja Lassen kanssa pelattu ja sitten taitaa Atte ja pari muuta, kenen kanssa sitten lokkaat vuonna pelattiin. Jokinen pelasi edellisen ottelunsa 2 kuukautta sitten Kloottenissa ja suuri kysymysmerkki onkin hyökkääjän pelikunto. Siitäkin alkaa nyt kohta 2 kuukautta olemaan, että se on se isoin kysymysmerkki, että se pelituntuma ja pelikunto, että sen kanssa varmaan pitää itse olla kärsivällinen ja että se ei välttämättä kaikki heti tapahdu yhdessä yössä, vaan pitää olla kärsivällinen ittenikaan ja oman suorittamisen kanssa, mutta että sanotaan, että mä haluan joka pelissä pystyä vähän parantamaan ja pikkuhiljaa rakentaa sitä omaa hommaa ja päästä tuohon joukkueeseen sisään ja löytää se oma rooli ja sillä lailla, mitä mä pystyn olemaan joukkueelle avuksi, mutta varmasti se kärsivällisyys on avainsana, mitä pitää itse muistuttaa tässä runkosarjan aikana. Siinä siis Jussi Jokinen liikkuvassa kuvassa ja tässä vielä pysäytettynä Ari Valliin. Sä pelasit Jokisen kanssa 2 yhteistä kautta Kärpissä, taisi tulla mestaruuskin teille. Mä kattelin tuosta insertistä, että ainakin Jokisella näytti tavarat olevan hyvin järjestyksessä.
Joo, Jussi on erittäin pedantti noiden kamojen ja taas kaksi semmoista meikkipussikalla siinä. Sillä on niin noin omat kamat ja kaikki mitä se laittaa on niin järjestelmällisesti. Ehkä Jussi muuten ei niin järjestelmällinen, niin sitten taas voi hukkua kamoja vähän sinne tänne muita. Mutta kiekkokamat on ja on sillä hyvin järjestetty ja aika pedantti on niiden kanssa. No kerros vielä, kuinka järjestelmällisesti se ohitti sut aina treeneissä? Mikä kärkikynä sieltä tuli? No Jussilla on niin monta kynää, kun se Jussin vauhti oli niin kova siinä jäällä, että kun se täyteen vauhtiin sen kiekon sai, niin ei tarvinnut oikeastaan luistella ohitte meikäläisestä, että ei tarvinnut harhautella hirveästi. Hän lähti siis Kärpistä NHL:ään, Dallas Starsiin ja nyt sitten palaa Kärppiin 14 vuotta kokeneempana kuin näissä kuvissa. Millaisen pelaajan Kärpät saapuu koppiin ja ennen kaikkea tuonne kaukaloon? No just semmoisen kaverin, mikä antaa joukkueelle kaikkeensa ja tekee kääntää jokaisen kiven oikeastaan sen voittamisen eteen, että voi oikeastaan sillain pelin jälkeen katsoa rehellisesti itseensä silmiin, vaikka jos on hävitty, että kaikki on tehty niin kuin voittamista silmällä pitäen. Että jos tällä kertaa ei vaan riittänyt, niin meille ei riittänyt, mutta että kaikki niin kuin siihen tehdään, että valmistautuminen jäällä kaikki sillä lailla pitää tehdä, että voitto on mahdollinen ja sitten vielä niin kuin ottaa kaakon ulkopuolelta kaikki verryttelyt sen jälkeen sitten, niin syömiset, nukkumiset, kaikki. Niin eli on voittava niin kuin tyyppi jo ihan nuoresta asti. Joo, on se kyse sitten pleikkarin pelaamisesta ja korttipelistä, niin kyllä Jussi haluaa voittaa. Se on kyllä nähty tuossa kesiäkin yhdessä viitetty, että siellä on kyllä ihan mitä vaan ruvetaan pelaamaan, niin Jussi haluaa sen voittaa. Ja ehkä siellä niin tosissaan ja pelantaisi kaikkea eteen, niin kuin tähän jääkiekkoon sitten taas hän suhtautuu erittäin hyvällä oikealla vakavuudella. Että kumminkin pilkäs silmäkulmassa ja osaa heittää löysiä, mutta sitten taas se, että tekee kaikki siltikin niin kuin aina erittäin hyvin ja just sitä voittavaa juttua kohti. No kun katsoo Kärppien rosteria, niin siellähän johtajuudesta on vähän pulaa. Tai Kukkonen, Pyörälä, Atte Ohtamaa ja nyt vielä Jussi Jokinen. Miten sä uskot, että tämä johtajuus jakaantuu näiden neljän pelaajan kesken esimerkiksi? No en mä tarvitse mitään niinku roolituksiakaan tehdä, vaan jokainen on sellaisia tyyppejä, että johtaa sillä omalla tekemisellään. Että ei ehkä niinkään, että on koko ajan äänessä jossain tilanteessa, vaan se, että siinä niinku oppii sen urheilija ja niin kuin Ika sanoi, olympiaurheilija elämään sillä, kun pitää vaan silmät ja korvat auki tuolla kopissa, on niin hyviä jätkiä nyt ympärillä, että katso oikeastaan mihinkä suuntaan kopissa vaan, niin pystyt sieltä ammentamaan siihen omaan pelaamiseen ja siihen omaan valmistautumiseen, omaan urheilijaelämääsi niin kuin paljon ja just sitä Jussi tuo niin kuin lisää vielä tuohon, että siis vaikka siellä niitä paljon kopissa onkin, niin mä en ikinä tästä tuommoista korttia käyttämättä, jos mahku on niin kuin tuommoinen S-saaras on omaan niin kuin värisuoraan, siis kyllä mä sen ottaisin joka päivä ja Kärpät teki hienon liikkeen tuossa, että toi teki mahdolliseksi sen, että Jussi pääsi takaisin kotoseen liigaan pelaamaan.